tää potkurivipu eteen. Muut takana. Trimmit. Separaattori sisällä, punainen valo. Ulkovalot pois. Laitetaan vaikka niin polvet yhteen. Reitavivut pois. Koitetaan istua yhteen. Ja sulakkeet sisällä. Voi jäädä vaikka... 26 volttia riittää. Varmistetaan vielä, että cutoff on päällä. Täältä siis pois. Polttoainepumppu päälle. Potkuri vapaa. Startimerkki valo. Virtaus nolla. Yes, check. Paine kasvaa. Check. 13%. Avataan okay. Painehana. Sinne meni. Ja sitten ITT. Check. Se käy siellä 7.40.
Laita 20 metriä.